Morjesta vaan kaikille ja tänään kootaan teille uutta videota ja tässä videossa avataan Rivals-palkinnot. Ja tänään meillä on tosiaan 200 tonnin pakettia ja 250 tonnin pakettia, eli yhteensä 300 tonnin edestä pakettia. Mä ajattelin, että ehkä se on vaan fiksumpaa ottaa toi, ainakin nytte, toi untradable, koska tällä hetkellä on noi player pickit niinku saatavilla, niin voi tehdä niitä. Joten mä veikkaan, että se on vaan fiksumpaa sen takia. Joten totta kai toivotaan footbirdteitä ja näin. Mulla ei oikeastaan muita paketteja ole, koska eilisen paket mä avasin jo. Ja avataan ekan 250 tonnin pakettia. Nää on ihan hyviä. Avataan ensimmäinen. Täältä meille tulee... ei hitto. Siis... 81 50 tonnin paketista. Siis... Mä toistan tää vielä kerran. 81 50 tonnin paketista. Mä en ihan ymmärtää nyt mun tuuria tällä hetkellä. Toivottavasti te täältä enteilee vaikka jotakin oikeesti hyvää korttia. Mut en mä oikein usko. No taulut joo, mutta... No... Okei, no Hakimi, se ei oo huonommasta päästä. Se on 85, ei se niinku enää maksa mitään kyllä. Tai no ehkä voi maksaa vähän enemmän kuin normi 85, mut silti. Ei mitään satoja tonnia, tai 100 tonnia ainakaan maksa. No ei ainakaan kyllä 20 tonnia, mutta ei 85 kyllä 20 tonnia maksaa. On niinku kalliimpi 85 kuin mä olisin voinut sanoa. Ei tarvitse. Onks ei. Ei tietenkään untradable. Ja muuten. Ennen kuin mennään noihin 100 tonnin paketteihin, niin eilen illalla tapahtui todella surullinen tapahtuma. Joka on todella niinku... Ei sinänsä niinku mitään muuta merkitystä ollut siihen. Niinku mulle itsessään, koska mua ei kiinnosta kumpi voitti. Eli PSG Real Madrid. Aika moni varmaan tietää, että PSG hävisi sen matsin yhteistuloksin 3-2. Joka tarkoittaa sitä, että tämä kortti ei tule päivittymään. Ja tämä hinta oli eilen vielä 1,5 miljoonaa. Ja nyt tämän hinta on 700 tonnia. Tämän hinta tippui niinku melkein, no oikeastaan joku puolella riippuu paljon sen tonni tarkkaan. Mä en tiedä, onko se 1,3 miljoonaa. Kuitenkin aivan perra, niin kuin aivan todella paljon, siis aivan liikaa. Se on tosi surullista. Ei niinku muuten kiinnosta kumpi voittaa, koska mä en ole mikään Reali-fani, enkä myöskään niinku PSG-fani, joten mua ei oikeasti sinänsä kiinnosta muuten. Mutta FIFAn kannalta mua kiinnostaa, joka on todella surullista, että ne piti hävitä. Koska siinä kohtaa, kun oli 1-0, mä ajattelin, että joo, lopetetaan katsomasta, että ei tässä niinku mitään erikoista tapahdu. Meidän kattoo, kun 84 minuuttia oli mennyt. Kuitenkin 3-1 tilanne. Mä olisin, mitä hemmettiä, okei. No, ehkä se nyt antaa jotakin hyvää. Korvaavaksi Cortex Kimpembe tila. No en mä kuitenkaan sitä Kimpembeä kyllä ota pois vielä, mutta se ei tuu päivittämään, joka on kyllä todella surullista. Onko se joku 85 päivä nyt? En mä halua. Mä käytin tää kuitenkin, tai enkä, mä en, no jee. 77 rated informi. Ei vois vähempääkään kiinnostaa. Et sinänsähän nää niinku, tässä on sitä guaranteed hommelia, että guaranteed 84. Niin se on ehkä vähän huono juttu, että mä en tiedä onko tää sitten niin vörttejä, että pitäisikö ottaa vaan tradepullit. Ehkä välillä voisi ottaa tradepullit, välillä voisi ottaa tradepullit silloin, mitä nyt on. Ehkä nyt kuitenkin on ehkä fiksumpaa ottaa näitä, koska näistä saa kuitenkin niitä player pickeihin niinku pelaajia, mutta siis mitä hemmettiä. Joo, 85 päivä, 385 neljästä paketista. Jee. Joo. No. Näillä voidaan sitten tosiaan tehdä just niitä player pickkejä, aika hemmetin monta kylläkin. Et sinänsä kyllä. Mut kun mulla ei oikeastaan ollut kauhean hyvä backlogi nyt hetkeen aikaan, niin totta kai mä oon saanut kaiken näistä hyvää, ettei mä voi periaatteessa valittaa. Mut siltikin mä voin valittaa. Silti valitan. Mutta se mun pointti on se vaan, että olisi kiva saada jotakin. Tästä uudesta promosta mä oon kyllä saanut Di Lorenzo ja näin. Mutta ihan hauskuuden takia. Videon takia myös hausin sana. Mutta mä menen tekemään player pickkejä jonkun verran. En tiedä monta mä suun saamaan, mutta siltikin. Tehdään niin monta kuin mä pystyn saada. Eli nähdään kohta näette player pickkien parissa. No niin, nyt mä tosiaan tein 10 tämmöistä player pickkejä. Toivottavasti mulla olisi parempi tuuri kuin viime aikoina, koska mä en oo sanonut näistä vielä kertaakaan volkauttia. Joka on todella outoa. 86 volkauttia ei oo tullu. Ei oikeastaan mitään volkauttia. En jos kai mitään informiakaan saanut tästä, mitä kasineellä informiakaan. Siis kattokaa näitä! Miks? Siis nää oli joskus, miettikää, nää oli joskus hyviä. Nää oli tosi... Silloin viime kerralla, kun nää oli, niin noni. Nyt sieltä tulee Pogba, okei. Okay. Yes, se on hyvä. Nyt en voi valittaa niin paljon enää. Mut silti valita varmaan kohta puolin. Mutta en vielä.
Mä otan Jorginho siltikin, koska mä voin pistää sit jokin SPC vaikka. Joo, no. Joo. 85 ja 87 on meidän parhaimmat. No, ota vaikka tää Flavo... Mikä? Vladovic homo... Mikä? Vlahodoimu. No joo, ihan sama. Ja sitten seuraava... Oh, no joo! Sieltä tulee! Nyt kun valittaa, niin siellä... Oi, oi, oi. Oh, hetkonen muuten. Se vois periaatteessa mennä mun tiimiin. Siis polta maksaa. Toi on kova. Ai se on näin kallis. Ai se on näin kallis. Mä sit tajunnut, että tää on näin hyvä. 400 tonnia. Siis. En mä nyt tajunnut, että on oikeesti noin hyvä. Nuno Mendes. Kelpaa. En mä niinku... En mä... No okei, okay, jee. Yeah. En saa ottamas tota. Mut siis... En mä nyt... Mä niinku... Sori, kun mun reaktio saattaa olla vähän laimea, mut en mä nyt tajunnut, että on noin kallis. En mä nyt tajunnut, että on näin kallis. Siis... 400 tonnia, kyllä. Tää on yksi kalleimmista. Suores on varmaan edellä ja sitä alla ja näin, mutta... Tää on ehkä top 5 ainakin menee footbirdeistä, siis... Kelpaa. Siis, nyt mä en voi niinku yhtään valittaa, en ollenkaan. Mitä tässä niinku, mä en niinku tajun, että mä oikkasin joku 100 tonnia ehkä. Joku semmonen, 100 tonnia luultavimmin maksimissaan mä veikkasin, mutta ei. Olin täysin, siis hä? Nyt ne alkaa niinku antamaan näitä. 89 sala. Siis, Moussäl. Ai. Ja tääkin on semmonen 40 tonnia. Kelpaa, mut Nuno Mendes. Joo, mä jätän ton Jorginhon tonne, koska me voidaan tehdä sit sille jotakin muuta. Tekisikö meille tehdä enemmän player pickkejä kuin noitten jälkeen, mutta... Ai. Siis niinku periaatteessa se menis tänne, mä nyt otan tänne Nuno Mendes. Mä en kyllä niinku Davis, mä siellä sen voisin peluttaa Davisia RB:nä. Silleen seiskakevisterillä. Et Nuno Mendes ja sitten niinku... Mä voin näyttää. Et näin. Sit vaihtais näitä päittäin. Silloinhan niinku... Kuten huomaatte, niin tota... aikaisemmin Neymarilla oli seiskakemisteri. Nyt on Rodrigo, jolla on seiskakemisteri. Ja kun tekee näin, niin kaikilla muilla on kyppikemisteri paitsi näillä. Mut sit voidaan hankkia tota tähän. Pistää tämä. Mä sanoisin, että taas se fiksun. Että Davis 6 chemistrillä voidaan vaikka tehdä silleen, että hankitaan tähän tuota noin joku, no vaikka muutetaan toi Bundesliga. Onko ehkä pitäisi hankkia myös, no jo Bundesliigasta ainakin alkujaan. Bundesliga muutetaan tää. Niin sitten toi tulee saa 7 chemistriä. Mä sanoisin, että tää on se parhain niinku juttu. Että joo, tulee nyt on niinku 2-7 kemisterillä, mutta se ei haittaa niin paljon. Mutta siis tää Nuno Mendes, mä en oikeesti tainnut, on näin hyvä. Mä veikkaan, että hakee nyt kuitenkin lähtee ainakin SPC aika nopea. En mä tätä tarvii mihinkään. 400 matsin jälkeen mä veikkaan, että tää lähtee. En nyt jää tehdä mitään lopullisia päätöksiä, mutta luultavimmin. Ja tota, mä periaatteessa haluaisin aloittaa ton mid or prime icon player pickin tekemisen, koska se olisi hauska. Mä en vieläkään kertakaan niinku tehnyt tommoista mid icon, tai tommoista niinku icon player pickiä koskaan. Alkaa tässä Fifassa, niin tuota noin, mä haluaisin aloittaa tän tekemisen. Kautin on aikaa. Jo 13 päivää, kyllähän toi nyt saadaan aika helposti tehtyä. Eikä, että mä tuun siis varmasti saamaan tän, koska viikonloppuun saa se 100 tonnia coinsia, ja näin kyllä te tiedätte, niin kyllä me tää sulle on todellakin saamaan. Ja avataan tää Rare Mixeri vielä tähän loppuun ja sinne lähti aika monta pelaajia, mitkä saatiin tässä videolla, nimittäin ainakin Hakimi. Ihan huikse mä katon vaan Hakimi. Hakimi, Bonucci, Jorginhokin periaatteessa ja Sala. Et aika monta ja Pogba myös, eli tää oli tosi tärkeä tää tänä päivänä. Mut mä en oikeesti niinku, mun reaktio saattoi olla tosi laimea tohon Nuno Mendesiin, mut ei mä osannut reagoida, kun mä en tajunnut, että se on niin kallis. Mä tosiaan ajattelin, että se on niinku sama hinta kuin se Di Lorenzo, mutta eipä ollutkaan. Hitusen kalliimpi. Ja voidaan myös ottaa tää Jorginho pois ja avata tuo Rare Mixeri vielä. Ja, eli avataan Rare Mixeri 81+, en usko, että täällä tulee yhtään mitään. Ja taidan olla aivan oikeassa. Kyllä, no taulut sentään ja olisiko vaikka
Hei, no kommentti 85. Mietin just, että voisiko olla 85 ja näin se on. 85 taulut kumminkin on ihan mukavia. Niinku kelpaa mulle ja Vela myös. Joo. Ei niinku, mä en voi laittaa yhtään mun backlogista enää ton Nuno Mendezin jälkeen. Niinku jotenkin se on vaan silleen, että aina noista player piikistä melkein aina tulee joku hyvä promokortti. Ja tänäkin kertana jatkuu sama juttu. Takaisin kolmastakaan, niin. Otetaan vaan tuolta toi Small Prime ja näet avaamaan tämä vielä tästä ja voidaan sitten, on hyvä mun mielestä aika lopettaa tämä video. Ollaan kuitenkin avattu aika hemmetin hyviä kortteja ja ollaan avattu myös kaksi pakettia. Eiku niin, totta kai myös Raivasta. Ja täältä tulee Chiellini, ei. Ois antanut, eiku Bonucci siis, Chiellini hän on Volkautti, mutta Bonucci. Mä antan se, kun otan, no niin samanlaiset niinku pelaajat itsessään. Noin. Ja se oli sit varmaan sit siinä, eli tänään saatiin Nuno Mendes, jota mä en edes tainnut, että se on niin hyvä kortti, kuin oikeesti se olikin. Ja kaksi kuori jää tonne Mid or Primeen, veikkaa, että tosiaan saadaan se. Hetkä, tarkoittaa toi reset, mikä tarkoittaa toi 2 days? Mä toivon, että se tarkoittaa, että se resettaantuu. Mä toivon, että se tarkoittaa, että se resettaantuu 2 päivässä, koska sitten mä oon todella isossa pulassa. Jos se on siitä, niin mä oon oikeesti, ei se voi mitään semmoista tehdä. No kumminkin, mä en tiedä mikä toi yksi on tossa, taisin vasta. Mutta kuitenkin mä lopetan tän videon nyt tähän, eli kiitos kun katsoit tän videon, muistakaa paljon tykkäystä, tätä kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraava videon parissa, siis moikka, moi!